boom, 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 boom. Let's game some Abyss Odyssey. Pelataas vähän Abyss Odysseytä. Koska miksipä ei. Game. Local game. Kokeillaan mennä vaikka läpi tää. Tai jos päätis vaikka työstä. Nääs nääs. Vitun camp tokenkin hukkaan. No niin, joo, justiinsa näin. Let's game it on. Aha, heti tämmönen tyyppi. Jees. Puh! Ei tuu kyllä vittu vanhoita miehiltä läheskään aina hyviä neuvoja. Aivan täysin paskoja vinkkejä toltakin. Kyllä vanhukset on semmosia säätänä... raskaita tapauksia jossain lähikaupassakin. Anteeksi nyt kun sanon näin. Oho! Upsista. Sitten käydäs avaamassa tämä. Noin. Jebo, hyvää kamaa. Kiitos siitä. Ikinä muista katsoa, että onko tuossa noita piikkejä vai ei. Mennään tonne yös. Jotain hyvää. Nää. Ei mitään hyvää. Yllättävää. Oh shit. Oh. Voi ass. Noni. Voi vittu. Se oli paska arkku se. Mitäs sitten tämä sanoo? Joo. Mennään vaan alaspäin. Koko ajan melkein käytännössä. Ei kannata turhaa lähteä seikkailemaan mihinkään muuallekaan. Oho, upsista. Muutama hikinen kolikko. Anna sinä jotain hyvää. No.
ihan ok. Tää näyttää ihan siltä, että tän voi jotenkin tuhota jokain ehkä jääaseella, en tiedä. Mutta näyttää siltä. Joo, oho, upsista keikkaa. No, voisitko ottaa siitä kiinni silleen, noin. Tässä on edelleenkin vähän toi kiipeilykin semmoista touhua, että automaattisesti pitäisi toimia, mutta ei se ikinä oikein toimi kuten pitäisi. Mitäs täällä? Oh no! Oh, ups, väärä liike. Ei tää on vissiin se mihin pitää mennäkin. No voi ääs. Mä en jaksa mennä enää takaisin. Tulkaa tästä läpi. Sää tänä. Noin. Oho, ups. No. Ääs, avain. Oho. Bug. Ei taas joku pitu vastustaja tuota. Ja tota ei voi pomboteu. Kö? Nonni, sehän meni hyvin. Ja aina vaan paranee. No voi vittu. Kannatti taas mennä tonnekin. Ja alas. Real difficulty, easy. Hop. Whip. No. Oh fuck. Nyt oikein lähet taas. Joo.
Piti vähän katsoa äkkiä muutama nabbi ihan varmuuden vuoksi. Shopkeeper. En uskalla tapella, kun on niin vähän enkkuja. Tämä voisi ostaa. Ihan sama. Camp token, sen voisi ostaa. Food goven. Voi paska, siihen ei riitä massit. Configure skills. Tää on tohon vaan damaa vittu. Oho. Tos. Ei! Ei käytetä siihen mitään. Pitäisi juosta ihan niin päättömästi aina eteenpäin, kun tiedä mihin saatanan piikkikasaan sitä aina tipahtaa. Sehän meni jotenkin poikkeuksellisen mallikkaasti. Hei, kohta tulee level up. Hei, mikäs tuo? Incorrect weapon type. Voi veljet. Jotenkin tuntuu, että sille mieshahmolle tulee koko ajan enemmän noita aseita. Tätä paskaa. Mä mun pitää ottaa se mieshahmo kohta käyttöön. Miks tää bugaa? Miks en mä voi selata tota? Noniin, vihdoinkin. Snake tail. Experience gain. No ei sillä nyt ole mitään väliä. Stone golem. Haluanko muuttua stone golemiksi vai ostanko varman aseen? Ostan stone golem jutut. Sitä on antidote vielä. Levelikin sieltä. Vähän reflektiä tosta. Olisit nyt suojannut, kun mä painoin se suojanappiakin säätänä. Klassinen Tekken tappo, että se pieni damage, mitä tulee, kun ottaa heiton, sen kiinnioton, niin kuolee siihen. No niin, se alkoi hyvin vittu. I'm a golem.
veljettäänkö? Hidas hahmo, niin kuin olettaa saattaakin toki. No niin, kunnon vittu jysäyksiä. Niin kunnon mouhijärveläisiä. Voi vittu heittää jotain roikkokiviä. Voi veljet. Incorrect weapon type, vittu yllätys. Tulee muuten kuolema kohta, pitäis saada laitettua se camp token ehkä. Ai mikäs vitun bonusjakso tää tämmönen on. Okei, okay. Koppoti. What is happening? What is this? Shit. Ainakin ihan paska liike. Tää on ehkä hyvä. Pysyköhän täällä kämppiin tää yhä. Ei ihan, mut melkein. Shit. Hyvätä. Okei. Selvä homma. Se oli semmonen. Shit. Mä vihaan noita riikin kukkoja. Jos jotkut on ihan ass-höyvistä. No voi helvetti. Ja kun jaksais opetella suojaa, niin hyvä tulis. Ai siinä oli vastustaja, oho, upsista. Fuck. Noniin.
Sword of Yig. Mä kyllä massia semmoseen. Pitäis tohon camp token. Nice. Mikäs tää skilli on? Missä vaan heikutellaan käsiä. Kokeillaan. Okei, se on tommonen. En oo ihan varma, että haluaks mä sitä. Mä haluan ton. Liukutaklin takas. Dodge 6. Mikä mun neklasi on? Toi. Otetaan toi Reflect. Upsista. Missäs me nyt mennään? Tosa. Pakko mennä alaspäin. Oh shit. No. Miks nyt on noita apujoukkojakin? Tää jätkä voi mennä näitten paskavinkkiensä kanssa kyllä samaa tietä helvettiin. Tää voisi olla kooppina ihan hyvä peli. No niin, se meni hyvin. Kukaan ei osunut. Ai täällä pääsee sivullekin. Mennään sivulle. Mihin tästä nyt ikinä sitten mennäänkö? Nice. Avain. Missä on avain? Give me the avain. Miksä mä sen camp tokeninkin käytin siihen äsken? Hei, anna paskavihje. Tai siis joku viisaus. Taas toi. He who kills by the sword. Dice by the sword. Ota kiinni siitä. Op. No niin sitten. Mä otan 3 avainta. Saadaan auki ainakin se. Voi vitun kalat. Fucking fish. Fish and chips. Jos täältä tulee semmonen vihollinen. No ei tullu. Eikä oikein mitään muutakaan hyvää, mutta... No voi paska. Se onneksi... Tai just dödää aika nopeasti.
sen sivuille. Siellä on toi demonijäbä. Siellä olisi kyllä kysymysmerkkejä, whatever the fuck. Jos ne on niitä samanlaisia kuin se kentaurijakso, niin en kyllä tiedä. Mennään alaspäin. Tavoite on päästä kuitenkin mahdollisimman pitkälle. Onks tuolla kauppias? On. Ei mua kyllä moneen, joten ei tuhlata avainta. Oiko mulla edes avainta? En tiedä. On mulla yksi. En tiedä käykö se tuohon, mutta kuitenkin. Wow, joku necklace. Reflect charm, nää. Joku minne amaa takasi. Vitu jää. Levuja vaan satelee. Nee. Ei mitään hyvää. Paska resistaa mun Frozenieni. Tai hyvä kamaa. I was attacked by a figure that looked just like you, but made of smoke and shadow. I'm beyond helping now. Kiitos. Ois muuten tyhmän näköinen tän naisen avatar tuo yläkulmassa. Jotenkin käppäsen näköinen. Oho. Hup. Missäs mä nyt oon, jos mä tästä menen vasemmalle? Nää, mennään alaspäin. Mennään alaspäin. Oho. A real difficulty. Easy. Ei toikaan käy minulle. Eikä tuokaan käy. Onpas hiljasta. Yes, incubation. No sehän oli hiljainen mesta.
Oho. Noi. Mites sitten? Mihin kannattaa mennä? Tuo on semmoinen kysymysmerkki ja helppo, mut sitten on kaikki pelkkää vaikeeta. Mä haluan mennä, en mä nyt viitti mennä ihan vaikeimman kautta. En oo niin hyvä. Näin alkuun. Kauppias. Any weapon damage. Plus 400 freeze time. Otetaan se. Nyt mä oon ihan jäävoman. Fire resistance. Miinus 60 burn damage. Otetaan se. Se siitä jää woman onni. Hyvä olla tämmönen jää woman täällä jääkentissä. Kaikilla on varmaan vittu resistanset kunnossa. Voisiko tulla auttaan sieltä kulmasta? Mä ystävällisesti kysyisin. Mighty Gorgon. No niin, tuun nyt auttaa sieltä vähän tänään. Siellä oli vielä joku. Sinne meni kaikki enkut tyyviin. Anna joku viisaus. Vain niin. No ihan hyvä vinkki varmaan. Sitä vaan expaa tulee, kun viisauksia kuunnellaan. Pakko vähän muuntautua. Moukarointitaktiikka, sanatana. Hyvin toimii. Kannata mennä sinne alle. Oh shit. Tää on kans vähän niinku joku Tekkenin pauli, että nää vitun moukariskut varmaan tekee paljon damagea, mutta niitä ikinä saa osumaan kohdille. Oho, mites se tolleen hyppäs? Aika väillä vähän käppänen peli. Ohjattavuutensa kanssa. No niin, joku boss battle. Tai tämmönen väliboss taas. Level 34. Mä oon level 26. Hyhyy. Sehän on hitosti kovempi kuin minä. Onneksi ei taida haitata. Vittu, kun sillä on pitkä ase. Selvisin. Just ja just. Easy.
Kyllä. Poison resistance. Paljonko? Toimi nyt vitun valikko. Bukinen peli. No niin, saatana. Miinus 60 poison damage. Miinus 60 burn damage. No otetaan toi, kun ton antidoten saa kuitenkin aina ostettua, niin tässä poison kai miskään älyttömäksi ongelmaksi muodostuu. Enkkujuttuja olisi kiva saada. Kuhan nyt vaan sanon. Oh shit, shit, shit. Unleash the golden power, vittu. Se siitä. Kohta tulee noutaja. Nyt maistus jonkinlainen camp token homma. Oh fuck. Ei. Sille kiinni. Okei. Hyvä. Tuosta mennään alaspäin. Mitä tuolla on? Anna jotain enkkuja. Vai antaaks nää ikinä? Ei, nää antaa vaan moneyta. Nyt on sen verran moneyta, että jos pääsis tonne... Sanokaapa nyt. Kauppiaan luo. Tykimee vähän kauppoja. Ja sillä vois niinku vaikka olla... Huvikseen, tiettekö nääs noita... Vittu kun on kuiva nenä. Ei saatana kun sattuukin. Niin, jos sillä kauppiaalla olisi noita... Sanokaapa. Enkku potion hommia myynnissä. Niin mä ihan mielelläni semmosen ottaisin. Silmät kuivaa, nenä kuivaa, vittu koko ihminen on ihan kuiva. Hei kissa. Mitä tiedät? Pitäisikö antaa sapuskaa? Sen näköistä menoa taas. Ehkäpä. Nyt ei kyllä näe ton perseen takaa mitään. Enkkujakin vaan 217 enää. Oh shit. Olis voinut kyllä johonkin skilliin laittaa vähän sitä mana-regeniäkin, kun tulee aika hitaa sit tota manaa noista ballukoista apua. Hihii, 200 enkkuja. Miks mulla on noita apureita vielä hengissä? Hyvä. Se meni ihan hyvin. Jotain hyvää gamaa. Oh shit, tää oli taistelukohtaus.
Taas meni ihan hyvin. Moderate. Aika pitkällä mennään jo. Sanoisinko? Uskaltaisinko näin sanoa? Hei, yes. Engu potion. Nee. Hop. Oh fuck. Onneksi on edelleenkin näitä apujoukkoja. Ei! Liian aikaisin tein ton. Fuck. Yes. Hyvä. Etenee. Missä kauppias? Set checkpoint nyt, jumalauta. Nyt maistuis checkpoint. Ei kissan pyyli, vaan checkpoint. Tajuutse. Mene sinäkin saatana hippi siitä nyt sähisemästä. Voi helvetti. Voi vittu. Auta mua. Auta mua, älkä kuole. Säätänä. Tajuut se. Apua. Tapas se. Oi vittu, eihän se tapa sitä. No ihan sama. Pakoon. Ei, älä tuu! Älä tuu perässä, voi saatana vittu! Ja sit tää vitun paska sotilas tulee taas tänne. Tekee jotain wrestling hyppypotkuja, saatana. Ei! Tää on niin paska hahmo. Ota se mukaan. Ja juokse. Run like a wind, boy. Ei voi vittu. Bossi. Vittu, tää hyppääkin niin onnettomasti. Ei, tää on tää... Tää vitun... Suusta miekkaa sylkevä... Vitun äijä. Voi perse. Vittu, kun täällä ei saa tapettua noita vitun lintujaka kunnolla. Voi Jeesus, miksi mä kuolen aina? Viimeksi mä kuolin just kun tää bossi tuli, niin... Vittu kun sais noi linnut edes, mutta kun tää hyppii niinku joku vitun mummo. Niin saatana hidas ja kankee. Vaikka tän pitäis olla joku 20-vuotias vitun kiimasonni, joka pelastaa naisia pulasta. Ihan oikein, että semmonen idiootti kuolee muutenkin. Kun on vitun 60-luvun jäänne. Toki tää peli sijoittui johonkin vuoteen 1860, mutta kuitenkin. Siihen se paska kuoli. Voi vittu mä sano. No onneksi mulla nyt on tää camp token, mutta tämähän on jossain ihan hevon perseessä. Ei saatana. Oho. Oho. Aseistuskin on nollattu. Tavarat on nollattu. Kiinnostus on nollattu. Oi veljet. Pitinkin sössiä.
Mutta ei oo mun vika, jos saatana. Niitä apujoukkoja. Kuule, vitun peacock. Onni. Vitu X-Man. Kun pääsis siihen bossiin niinku, ei vittu, hyvillä enkuilla. Ja tällä oikealla hahmolla, niin voisi olla ihan kiva. Kauppias pitäis saada, en jaksa mennä tonne ylös. Siellä oli jotain, mutta olkoot. Mä vihaan tätä seinäkiipeilyä, kun siitä ei voi hypätä niinku oikein sitä seinää pitkin ylöspäin ja sitten ei voi tavallaan kääntyäkään. Muuten kyllä hypitään kaiken maailman saatana loikkia, mutta semmosia perusjuttuja ei osata. Pistätte ne vitu haulikot pois, kiitos. Ups. I will avenge you. Yes, please. Suojaaminen on vähän taas hakusessa. Ei oikein maata painaa semmoista paskanappia. Ei tääkin osaa ampua ees aseella. Ja. Hei suojaa. Ne on täällä toi ampuminen. Level up. Pitäis vaan saada vietyä muija. Alttarille. Enkä tarkoita mitään naimisin menoa nyt kyllä. Missäs tää oli nyt Camp Token? Ei edes puoli välissä. Voi veljet. Kaikkea sitä joutuukin ihminen kestää. Rää. Hei, tuolla on tommonen. Tadää! Näin se ei oo semmonen, missä voi herättää se muija henki. Oi juku. Onko se niitä skill-alttareita sitten vaan? Jaksaks sä nyt hypätä sinne? Et. Ja tuolla on joku bossi. There is a boss. Ja mulla on tää. Onneksi täällä on jotain dyyppejä auttamassa. Tuommoinen tuimiekka mukaan. Niin, mikähän tääkin nyt sitten? Aa, tuommoinen vaan. Okei, poisonia pukkaa. Oi veljet. Kursee ja poisonia. Näin.
Voi vittu, väärä nappi. Äläpä ammu nyt niitä tolleen vitun lapsellisesti putkeen, saatana. No niin. Koskahan mä opin suojaa? Tossa oli yksi suojaus. On sekin edistystä. On mua nyt tää camp tokenikään, mitä voi vittu hinkuttaa. Elämäni loppuun asti. Ai niin jo, tää saa poisonin tosta. Okay. Kiinnostus kyllä vähän laski taas, kun menettiin ne kamat, että... Ei sen puoleen. Hei. Incorrect weapon type. Hei, shopkeeper. Snakefang. Ostetaan nyt semmonen camp token. Kiitos. Kaikki jotain kamaa nyt vaan. Thank you. One skill point. Vittu damagee vaan, saatana. Pelkkää vitu lämää. Viisauksia, kiitos. No vittu daa. Sitä ne aina pankissakin sanoo ja ihmettelee, kun ei säästötilille tuu mitään. No ei kai tuu, kun tykkään ostaa asioita. Esin tämänkin paskapelin, saatana. Toikin lyönti nyt meni ohi. Sinne jäitte jumiin, saatana. Ei jäänytkään. Ois voinut jäädä. Tee se loppuun asti se liike. Kiitos. Incorrect weapon type. Mikä yllätys? Tähän toikin tosa hyppii. Fuck. Mennään nyt vaan alaspäin. Oho. Voi vittu. Älä jää siihen, älä jää siihen. Vähän nyt ajauduin huonoon kulmaan, mutta... Alaspäin. Nyt mulla on se camp token. Mutta mä teen kuolemaa taas.
Tohon Camp Token. Laitetaan... Edes muutama kerros alemmas saatu. Mitäs tästä saa? Ei huono. East Dionaa, mun 2 Dionaa vaan. Yes sir, noni. Näyttää hyvältä, pojat. Boys, boyos. Tuolla on bossikin vielä. 300 enkkuja. On mulla toi enkku kuitenkin, mitä laittaa, ettei sen puoleen. Nice. Ei huono. Vihdoinkin jotain muuta kuin jotain paskamoneita. Koitas tulla sieltä pois. Ei taida onnistua. Säätänä. Mitä tuntuu siinä poisonissa, saatana munapää. Oi vittu kissa, menee nyt siitä. No niin, kiitos. Mut on tosi jännää, ei kannata siinä nyt mennä edes takaisin siinä näytöllä. Mene sinne näytön taakse, joo, hyvä. Hyvä. Tehdään yhteistyötä nyt. Mä annan sulle ruokaa kohta, jos sä menet pois siitä. No, me tuhiseen siihen. Hyi vittu, kun haiseekin taas sunkin hengi. Noin. Incorrect weapon type. Vittu, yllätys. Aika maltillisesti meni se. Maistuis muuten taas yksi camp token suussa. Toki tosta olisi saanut vähän lisää poisonia, niin mikäpä siinä olisi ollut sitten 2 poison kamaa. Tätä tohon vitun metuusalle. Key required. No oi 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 oi. Ja tuolla on joku. Me sinne jumi. Hyvä. Voitais tulla pois. Ei taida onnistua. No tolleen se onnistuu. Saatana. Ois voinut kuvitella, että tohon tappeluun kun meni, niin ei tulisi ulos sieltä sillä, että on vähemmän enkkuja kun meni siihen, mutta näin se vaan taas kävi. Ja sinä saatanan sonnitus sieltä nyt yhtään mihin. Voi paska, se pääsi läpi. Nöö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 ö
Liikaa psykedeliaa. Ei tommosta... Mitä noi oli? Panto. Tai jotain semmosia. Vittu, sehän vetää mua pataan ihan täysin. Piti käyttää toi enkuvaio. Mä katsoin koko ajan, että toi ihme Undead-tyyppi oli mun apulainen, mutta eihän se tosiaan ollut, kun se oli tommonen Undead. Mitenhän noi toreja jumittaa? No ei haittaa mua. Aina onko molemmat täällä. Posettaa jossain vitun standilla niinku miestripparit konsanaa. Hei, myys mulle tommonen camp token. Sä et myy camp tokeneita. Mimic. Scarab. Blood's Rose. Ei oo varaa semmoset.
Olenkö yhä? Pistää nyt siihenkin damaa. Ultimate Catrian. Saavutus avattu. Nyt on puolivälissä noin Camp Token. Voisin ottaa vähän alemmas sen kyllä. Hei, viisauksia. When you pay cheaply, you pay dearly. No en tiedä kyllä. Joskus halvalla saa ihan hyvää. Myytetään se sonni hengiltä. Näin. Hevi vaan soi vittu. Mitäs täällä on? Paskaa. Aina vähän ahdistaa tutkia noita paikkoja, kun siellä voi tulla semmonen tappelukohtauskin ja mulla on edelleen aika heikot hipat eikä oo potioneita ja onneksi nyt on näitä apujoukkoja sentään. Se meni hyvin. Eteenpäin käy lentäjän tie. Pannaan startat. Tää ei näytä hyvä. Mietin, että kohta tulee taistelukohtaus, mutta mennään eteenpäin. Tai pitäisikö sanoa alaspäin. Oh shit. Tää poison miekka on kivempi. Moison piekka. Oh shit, nyt vaan taas tuo taistelun keskipisteessä. Ei vittu noita tissiämmiä. Hop! Laita vaatteet päälle. Terveisin siveyspoliisi. Siihen kuoli joku. Apujoukoista. Anna mu enkkuja. Enkkuja! No kyllä toikin käy, jos mä saan ostettua Camp Tokenin sille. Onks täällä apujoukkoja? On hyvä. Kuole sonni! Noin. Kiitos poison. No sekin kuoli jo. Nice, ja level up. 30 levelinen jo. Bossi. Oh shit. Ei vittu, tää on tää. No nyt mä pääsin tähän täällä, mutta en mä nyt vieläkään luota, että mä pääsin tähän läpi. Mä oon vähän paska tässä. Ainakin noi linnut nyt saa hengitä. Toi on helpompi väistää täällä. Hyvä. Poison, motherfucker. Tee se. Noin, hyvä. Toi on level 40. Mä oon level 30. Hähä. Mitä maistuu poison, vittu. Oh shit. What the fuck was that?
vähän viekkipalloa molopää. Koitan hinkuttaa tän nyt maltillisesti läpi. Sen sijaan, että koittaisin tehdä jotain megakomboa. Hähää, poison taas. Mahtaa vituttaa. Mulla olisi antidote. Oh shit, oh fuck ass. Nyt sitä suojausnappia. Oi! Oh fuck. Onhan mulla toki se kiimainen vitun solttupoika vielä tulossa, että ei sinänsä hätää. Koppoti, koppoti. Hop! Mene, kuole! Vitun miekkasuu, saatana. Hui vittu! Ihan miljenkkuja. Oi, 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 apua, apua, paniikki, paniikki, paniikki. Miten se ei kuollu? Sehän on ihan... Noin. Huhhuh. Vittu, huh. Pyhä jumala sentään. Kädet hikoo. Huh, vieläkin ihan shokissa, että mä pääsin se. En sinänsä vaikee ollut, mutta kun mä en oikein hallinnut siihen niitä kombojen tekemisiä, niin piti sille hitaasti hinkutella, niin sehän... Meinas tosiaan vähän backfire as taktiikka sitten. Ui vittu, kun tuokin yrittää pitkälle ton aseensa kaa. Oliko se nyt joku vitu jääpuikko, joka mut pelasti? Kyllä se näin oli. Nyt pitäis saada enkkuja. Ja sit ehkä mielellään tota... Oh no. Enkkuja ja sit mielellään tota... Se vitun camp token nyt, kun mä pääsin sen vitun suumiekkabossinkin. Ei voi vitun helvetin perse. Ei vittu! En mä voi tohon nyt kuolla. Pakoon! Ja vitun nopeeta. Ei uutta tappelukohtausta. Thanks. Moni. Ääs. Hyvä, nyt tuli noi kamut. Poison. Voi kuulin luikaus, mä sanon. No, onks tossa semmonen? Yes, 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 yes. Ja kauppa. Tuu, mä sanon. Mitä toi tekee? 15% chance when it avoid an attack. Selvä. Eiks mä saa aina niitä camp tokenita? Eiks niitä saa ostettua kuin muutaman vaan? 28 damagea. Voi vittu, mä haluan tommosen megaaseen. Blö. Ei oo vittu moneyta. Nyt toi toinen camp token on tossa puolivälissä. Olis kyllä kiva saada se
tohon, niin olisi niinku 3 leveliä alaspäin. Jaha. Nyt pelataan tämmösellä vitu hyypiällä. Katsotaan osaanko mä. En näin mä. Vittu mä vihaan näitä. Onko mä sanonut, että mä vihaan näitä kriikin kukkoja? Voi saatana. Kiva kun on just oppinut noin niinku pelaan sillä muijalla jotenkin. Sitten tulee joku tämmönen hahmo, josta ei osaa mitään. Tämä on kyllä ihan hauska liike. Hähä. Ei se damaa tee, mutta... Tämä on aika nopee. Sinänsä ihan kiva. Pystyy juoksemaan aika nopeasti pakoon. Nice. Hyvä. Täydet enkut ton ansiosta. Ei mitään. Oh fuck, siinä on joku hämähäkki. Kämähäkki. Käytäis antidote, ettei tuu mitään vahinkoja. Jes, on noita kavereita vielä auttamassa. Fuck. Thanks. Wow. Super Mario -kuutioita. Voi vittu, eiks niitten päälle voi hypätä? Ei voi. Oh fuck ass. Aa, ihana paikka taas tehdä tää liike. Sit vaan vähän tulipalloa ja sit taas lisää. Oh shit, sehän on... vielä hengissä. No. No mennään nyt alaspäin. Ei veljet mun kädet hikoo. Jännittävää. Ai tää tappo ton. Mä tapaan sitten sut säätänä. Pysyks tosta ottaan kiinni? Kyllä. Ei! Eiks mulla sopivaa avainta tohon? Miettikää jos siellä olisi ollut kauppa. Jos tois voinut saada camp tokenin. Toki mä en edelleen tiedetä onko se joku vaan 2 camp tokenia yhdellä runilla vai mikä juttu, mutta... Mutta... Semmosta se on.
herkkuja. Anyone? Köp. Oho. Yhtään tajunnut, siinä on tommonen. Enkkuja. Manaa. Mana my ass. Tyy toi ampuu ton tolleen 15 alas. Ku hyppää. Aha. Olin liian hidas. Tai siis liian lähellä. Ja ehkä myös liian hidas, mutta... Toi pitäis saada hengiltä toi... caster-tyyppi. Se on meinaa kaikista... munapäisin näistä. Upsista, sinne jäi se sotilas. Tiedättekö mitä tosta oh fuck, täällähän tuli tappelukohtaus. Näytti ihan niinku toisella joku vitun moottorisaha täällä. Ruttonaamio tyypillä. Niin, alaspäin ja se on vissiin joku loppu Bosander. Tuolla olisi joku helppo alue. Mennään katsoa äkkiä, että voisiko siellä olla vaikka Camp Token mahdollisuus. Esimerkiksi joku hyvä asekki olisi kiva saada, jos ei Camp Tokenia. Level up, se on hyvä. Siitä aina apua. Tuo on ainakin joku alttari. Miksi et sä tee mitään? Miksi sä oot jähmettynyt suojausasentoon? Se ei nyt auta. Moneyta. Oh shit, siellä oli joku. Enkä ehtinyt laittaa suojausta tohon päälle. Oi vittu, älä ammu tommosia. Tee se liike! Noin. Ei se hyödyttänyt. Vähän damakea lisää. Poison lähtee, mutta nyt on kyllä damakea tarvetta. 13 damakea vai sieltä kaupassa sai semmosenkin aseen, missä oli 28. Että vähän on paskat kamat, mutta... Ja kysynpähän vaan, että miksei täällä ole kauppiasta. Oho, oi asshole. No, ei mennyt ihan täydellisesti, mutta meni jotenkin. Joo, unelma Camp Tokenista ei elä enää. Hoppulaa.
This is where the warlock sleeps. Okei. Vitu jees. Tajuaks sä nainen, että sulla ei oo vittu mitään enkkuja eikä kamoja. Saa vaan tämmösiä pikku enkkuja täältä. Skillit on ihan päin helvettiä. Tuskin niitä enää kannattaa vetää enempää päin helvettiä. Okay. Warlock. Katrien, why do you not address me by name? You're a stranger to me now. I don't know you. Return to the surface. Live as you are now. The way I remember you. Do not enter this tomb. I'm just a dream. I am not real. None of this is real. Your dreams are destructive. You need to wake up. I will not allow that. Ha, nonni. Tehän aika vauhdikkaasti. Level 70. Oh fuck ass. Mä oon level 32. Mitä tuo? Ihan oikeesti vittu. Apuukkokin on joku saatana level mega. Resistaa mun charmiin, saatana. Olisikohan se pois on ollut sitäkin kovempi, jos toi ei vaikka sitä resistaisi. Saatana. Ääte tommosia. Toi ite Varrok ei tunnu ainakaan tässä vaiheessa niin pahalta. Toi sen apukko on kyllä kestävä kuin mikä. Kun tää kääntyis vähän kätevämmin tää hahmo, niin hyvä se jäi vähän bugittaan se sen apulainen. Tänne. Ei mennä hakee sitä apujäbää joukosta. Joukosta kookosta. Mut kai tää on joku vitun sataosainen bossi niinku nää aina on. Et jos mä tän nyt tapan, niin se ei todellakaan delaa, vaan sieltä tulee joku vitun kakkosvaihe. Sitten menet sen kakkosvaiheen, niin vittu tulee joku kolmosvaihe. Kuoliko se oikeesti? Okei. Oi vittujen kevät. Pitääks toi nyt sitten tappaa? Kuitenkin. Kolme leveliä sai muuten vaan, kun tappoi level 70 Varrokin vittu level 30 UK:lla, niin olisi sitten voinut muutaman levelin enemmän antaa jooko. Tulee meinaa niin pahasti turpaan tuolta tyypiltä, että ai sitä voi heittää, vitu jees. Mä en tiedä mitä helvetin hyötyä siitäkin on, kun ei sitten damakee yhtään, mutta täällä vitun. Ei vittu, kun toi käänty tosta cursed jutusta, saatana. Ei sitä nyt päällä enää. Mennään ampuun pistoilla. Voi vittu. Tai revolveri, mikä helvetti onkaan. Apua! Dream on, motherfucking
beast, vittu. Mama, I'm coming home. Vittu, tee jotain nyt siihen. Räpäse se vitun suoja. Noi, vittu, boom, motherfucker, level 35, vittu, kaksi leveliä siitäkin vaan. Pitääks tolle nyt tehdä jotain? Mä en halua tehdä sille enää mitään. Mitä vittua sille pitää tehdä? Okei, hyvä. No. Mikään ihme on, että sitä pitää lyödä, mutta niinku. No mihin vitun kohtaa ja missä vaiheessa? Ihan oikeesti. Siellä joku tietyt patternit, mitä se tekee, ja sitten vasta jossain vaiheessa voi lyödä sitä. Vissiin. No ei se ainakaan damageeta. Tai siis tekee, mutta jotenkin sillä ihan vitu leikkikoulutasoa. Käsien nämä useamminkin voi osua, pitää vaan saada toi hitboxi kohdilleen. Voi helvetti. Voisko siihen vittu osua? Voi hevo vittu tätä peliä. Ei saatana. Ne liikkumiskäppäisyydet voi vielä hyväksyä, mutta kai nyt tässä voi vittu osuakin tohon joskus. Kiva joku loppubossi, joka on tämmönen. Vittu, jotain millin tarkkaa saatana hiipulailua. Voi vittu! Joo, aloita vittu se lyöntianimaatio aikaisemmin, niin se osuu sit siihen sen vittu leuka. No vittu niinpä. Jos mä nyt jotenkin onnistun tän kuseen ja tuolla on joku megamuoto tän jälkeen, niin vittu mä tapan itteni. Mä niin tapan itteni. Vittu kun toi hyppypotkukin. Ei edes näytä hienolta. Voi vittu kun tää ei käänny edelleenkään niin hyvin kuin toivois. Vittu jes! Se meni läpi. Amen. Sit nightmare modilla läpi vai mitä? Joo, voi olla, että menen nightmare modilla vittu.
Mites, muuttuuks tää peli mitenkään, jos mä aloitan tosta? Niin se on vaan, haluatko sä aloittaa Santa Luciasta, Pokurosta vai Sacramentinoksesta? Sillä aloituspaikalla ei sinänsä oo väliä. Et voi niinku aloittaa mistä vaan, mutta tavallaan se on aina se sama mappi, mikä tässä näkyy. Eli Sacramentinoksesta jos aloittaa, niin pystyy skippaan 1, 2, 3, 4 leveliä. Mutta ihan sama. Ei kiitos. Semmonen peli oli se. Ei kai siinä. En kyllä jaksa sitä Nightmare Modea nyt heti perään pelata. Pelataan välissä vähän jotain muuta. Koska... En tiedä. Mutta kiitos nyt tästä taas kaikille. Seuraavalla kerralla jotain muuta.